Tällä kertaa vierailemme luomutilalla. Isotalo Farm on perheyritys Enäjärven rannalla. Tila on erikoistunut mökkien ja asuntojen vuokraukseen. Lisäksi tila myy pieniä määriä Ylämaan karjan lihaa. Lähimmät suuret kaupungit, Lohja ja Salo, ovat 40 kilometrin etäisyydellä. Kansainvälinen lentokenttä, Helsinki-Vantaa, on 90 kilometrin päässä. Ylämaan karjan liha, mukaan lukien sisäelimet, ovat puhtaita ja hyvän makuisia. Sisäelimiä ei yleensä ole tarjolla, mutta pyytämällä niitäkin saa. Turisteille on tarjolla puhdas luonto, sen rauha ja hiljaisuus. Linkki Isotalo Farmin Facebook-sivulle on videon kuvauksessa. Siis tää oli sukutila. Tää on peritty jostain... Se on mun isoäidin ja isän ostama tila 65. 1965. Ja ennen sitä tässä on ollut... Vaan maatila. Vaan maatila, mutta kuitenkin maatila. Että... Kaaliviljelys, olen kuullut. Kaalia on viljelty. No se on aika iso loikka kaaliviljelystä niin johonkin Herefortin, eikö mikä tää on, Ylämaan karjaako tää nyt on? Joo, mutta Ylämaan karja on tullut tänne 2016. Aha, se on niin tuore asia sekin. Joo. No, niin kuin tuossa jo muutamia valokuvia oli, niin tässä on hevosia ja poneja. Joo. Joo, mun kanavalla esiintyy semmonen Islannin poni, jonka nimeksi kaikki on valinneet Lumi. Aha. Se on valkoinen. Okay. Joo. Ja sieltä tulee nyt sitten talon isäntä ja oho, asiaan kuuluu nostaa hatut ylös. Joo. Joo. Terve Esko. Terve. Joo, eli tää oli siis sukutila peritty ja täällä on lomamökkejä. Kaikkea pitää tehdä, eikö? No, lomamökkejä ja ylämaakarjaa ja sitten niinku, ruuat tai viljelyt sitten karjalle. Joo, totta kai, joo. Ja metsätaloutta. No niin, no sehän on Suomessa aika Joo. de facto. Aika merkittäväkin on. Joo. Selvä. Pitäisikö meillä käydä katsoa vähän niitä Ylämaan karjoja? Joo. Joo. On niillä kyllä komea toi karva. On. Se on. Nää siis viihtyy ihan kesät talvet laitumella, eiks niin? Joo, ne ei ollenkaan halua katosta eikä siltä. No ainoastaan silloin kun on kiihkosadetta. Silloin ne menee. Joo, nyt on kuule rapsu lähellä kun tuut tänne. Silloin ne menee katon alle. Aha, okei. Okay. Se ei ole kiva tällä turkilla. Joo. Mutta muuten ne on ihan pakkasella ja pikkasen lumi, niin se on ihan niin kuin ihanteellinen. Joo. Komeet on sarvet. Sonnin nimi on Casanova. No se on niinpä. helppo muistaa. Jaha, onko se ainoa sonni? No totta kai. Se on ainoa sonni. Joo. Ja no siis siitossonni. Niitä sonniahan syntyy, eli nekin on sonnia. Joo, kyllä. Mutta ne on nyt eri paikassa. Joo.
kun sinne menee, niin ne tulee lähelle ja ne haluaa rapsutusta. Eli sitä ne pyynää. Jaha. Onko näillä nimiä näillä? On niillä kaikilla. Kaikilla on oma nimi? Joo. Ja se toimii sillä tavalla, että se on vuosi ja kirjain. Vuosi ja kirja. Eli mä en ole varma, täytyy kysyä Marianilta, että mikä oli tämän vuoden nimi. Mutta esimerkiksi minkä niminen on tämä tässä edessä oleva? Mä en tunne niitä. Korona. Niinpä tietenkin. Ei, mikä kirjain meillä oli tänä vuonna? N. Eli Niilo ja niitä jo. Eli siellä on Niilo-merkkisiäkin. Korona on hieho vielä, että se on nyt eka vuosi täällä. Se on. No, se ei haise millekään. Joo. Lipasee kohta. Joo, okei. Luom. Joo. Se juttu jo, että Joo. jos ne vaan menis niin kuin elävänä Joo, myyntiin, niin liha on silloin juuri sen takia vaan silloin kun nyt sattuu. Niin, että sitä ei oikein viitti kaatopaikallekaan heittää. Ei, ja se on se, että on vaan pakko joskus vähentää. Niin. Joo, joo. Selvä. No, se on. Tämä on juuri semmoinen komeasarvinen, eli toimitaan sonnin vierestä siinä. No siinä on kyllä vielä paremmat. Ei kun ne menee alaspäin. Sonnen viereinen lehmä, niin silloin semmoiset alaspäin menevät sarvet. No joo. Sieltä ne kuuluu näyttäen. Aha. Just joo. Mutta siis Suomessa typistetäänkö lehmien sarvet vai eikö niillä ole sarvia? Ne typistetään kyllä niin kuin, normaalisti, mutta näitä ei typistetä. Niin, no näin, joo. Näköjään ei. Se on ongelma, miksi ne ei ota niin kuin joka niin kuin teurastamoon näitä, koska sarvet teettää enemmän töitä. Niin, siis niillä on... Ne voi kuljettaa ne niin kuin samalla vauhdilla. Tiedätkö? Just joo. Voi hyvänen aika. No, se on. Nämä menee niin kuin semmoiset pienempiin yksityisteurastamoihin, missä ne saa pari päivää olla rauhassa siellä. Joo, justi. Ja sitten ne rauhoittuu ja ne saa ruokaa ja sitten teurastaminen menee niin kuin tosi niin kuin iisisti. Käyttääkö ne typpeä tai typpikaasulla on, se on aika, jos nyt ylipäätään teurastaminen, sitä voi sanoa, että se on humaania, niin se on yksi tapa ottaa taju pois kaverilta niin, että se jopa nauttii siitä. En ole kysynyt. Me ollaan hyvästelleet niitä täällä pihalla, eli on lähtenyt alta. Oi ei. Se ei ole kivaa. No ei. No, mutta se on sitä tiettyä elämän kiertokulkua, jos näin voisi sanoa. Meillä oli vaan se entinen sonni, niin se on se entinen sonnin tyttäret tää, niin sen takia ne on vielä meillä. Aha. Tytöt ovat niin kuin Nyt olisi kyllä muuten paikka, mistä voisi yrittää raaputtaa. Tytöt ovat jääneet niin kuin meille siihen saakka, mutta nyt meillä on uusi sonni, toi Casanova. Joo. Niin sitten nämä on uudet hänen tytöt ja pojat, niin ne ei kelvaa meille sillä tavalla sitten. Koska sehän, niitä ei voi niinku, hänhän on isä. Joo. Kyllä. Mutta on sonnissa ero. Se toinen mitä meillä oli gentlemanni ja se otti kaikki huomioon ja oli puhdas.
Tää on kyllä varsinainen romuläjä. Tää on just semmonen, kato nyt mikä toi takapuoli Joo, niinpä. Tossa ja Joo. se ei välitä ollenkaan ja se menee makulle ja vie parhaat paikat. Ja se syö ensin ja ne on niin eri ne Joo, edellinen sonni. Niin yö ja päivä ne sonnit. Joo. Mut molemmat ihan kilttiä. Tavallisestikin sonnit on paljon rauhallisempia liikkeessä ja näin. Mielenkiintoista. Mä aina luullut, että ne on niinku... Ei kun lehmillä on enemmän hormoneja kyllä. Aha. On ihan selvästi. Ja lehmät on tässä. Ne ei saa olla samassa laitumella, mutta lehmät saa tulla tälle laitumelle, jos hevoset on pois tästä. Että ne on siellä. Mikä siinä saa aikaan sen, että se luomu rikkoutuu, että kun ne eläimet on keskenään? Sen takia, että mä voin vahingossa tuoda tänne suolakiven tai antaa jotakin, hevosillahan on jotakin erikoismineraaleja joillakin erikoisruokinta. Ja sitten, että jos me vahingossa jättäisi se tänne. Okay. Mutta näähän syö samat kivet, sama ruoka, kaikki, kyllä. mutta kuitenkin ne ei saa olla samassa. Ja mitään varsinaista riskiä siihen, että ne eläimet niin sekoittuisi keskenään, niin ei ole. No ei ole, kun se on hevonen ja lehmä. Tätä oli. No siis... Mutta ne voi olla yhdessä. Ne tulee toimeen. Joo. Ja vaikka meillä olisi nytten hevoset laittaa sinne, niin mehän tiedetään, että siellä on kaikki luomukivet ja niin poispäin. Joo. Mutta vaan sen takia, kun niille ei ole luomuleima, niin mä en sitten tiedä, että mikä se syy on sitten, että vaikka me hoidettaisiin kaikki samalla ja että hevoset sais olla siellä, mutta kun ne ei ole nyt luomutarkastuksessa nämä hevoset, niin ne ei voi olla tuossa mukana. Joo, just. No, minkäs nimiset nämä hevoset nyt sitten on? No toi Hertta, toi iso ja toi pieni on Tösen ja hän on tullut Tösen. Tösen. Tanskalaisella ööllä, hän on tullut Tanskasta. Joo. Ne taitaa tykätä oikein noista voikukista. Joo. Ja ne lehdet. Niin, tietysti ne on mehukkaita just nyt. On. Meneekö ne myöhemmin kesällä kanssa? Ei. Aha, no niin, harville. Kyllä se, se on nyt 2-3 viikkoa, mitä tää nyt menee vielä tää vihreä ja sitten se on vanhaa, niin sitten sitä ei syödä enää. Sitten ne syö pohjasta. Aha. Uutta. Okei.